Peace and love. Vinkkejä. Nyt hurrataan kauan. Kaikki näin. Arvoisat naiset ja herrat, mina damer och herrar, ladies and gentlemen, senioras ja senioris, on aika aloittaa karnevaalit 2004. Minä kutsun tänne näin Suomen sambakoulujen liiton puheenjohtajan. Ole hyvä, Kirsi Lindroos. Aplodeja! Hienoa, oikein baterian rummutukset. Eli mulla on nyt ilo ja kunnia toivottaa teidät Suomen sambakoulujen liiton puolesta tervetulleeksi tänne Helsinki Sambakarnevaalien avajaisiin. Tanssiva Helsinki on aloittanut tänään 12 tuolla Espan lavalla ja siellä on ollut koko päivän tästä sateesta ja harmaudesta huolimatta niin hyvä meininki kuulin juuri, vaikka itse en sinne ehtinytkään katsomaan. Tanssiva Helsinki järjestetään nyt toista kertaa, eli viime vuonna oltiin ensimmäisen kerran täällä lavalla ja karnevaaleille tämä on 14 kerta, eli ensi vuonna me juhlitaan sitten 15-vuotisjuhlia, että toivottavasti sitten vähän sääkin suosii paremmin ja ehkä vielä isommissa puitteissa tiedä häntä miten käy. Mä haluan kiittää tässä kaikkia mukana olleita ryhmiä, tanssiryhmiä, näitä bändejä, joita on ollut täällä Rautatien torin lavalla. Kaikkia sambakouluja, joista osa on nyt jo tänään saapunut Helsinkiin, osa saapuu vasta huomenna. Tästä mielettömästä tapahtumasta, jonka he meille ovat tehneet ja mikä me olemme heille mahdollistaneet. Eli tämä on kiva näyttää nyt, mitä syksynä kevään aikana tanssikouluissa on opittu, niin tällaiset nämä tanssiryhmät, tanssikoulut sitten näyttävät niitä oppilasten ja opettajien voimin. Tässä tapahtumassa, jonka Suomen Sambakoulujen liitto tuottaa, on ollut mukana aktiivisesti myös Helsingin kaupunki, kaupungin kulttuuriasiankeskuksen kaupunkikulttuuriyksikkö, tiedotustoimisto. Huomennahan on Helsinki-päivä, eli ollaan aktiivisesti tehty yhdessä sitä Helsinki-päivää. Muita yhteistyökumppaneita meillä on ollut Helsingin Uutiset, kuten tuolla lavan päällä näkyy. Myös e-Bookers ja Nova Pankki on ollut tukemassa tätä karnevaalitapahtumaa. Varsinainen tämä meidän karnevaalien päätapahtuma on huomenna Helsinki-päivänä tapahtuvat suuri karnevaalikulkue. Eli tältä torilta alkaa järjestäytyminen. Lavastevaunuja aletaan rakentaa jo 10:11 alkaa tanssiryhmät tällä lavalla tulemaan ja sitten tänne sivureunalle alkaa sitten järjestäytyminen viimeistään 2:00. Kaikkien sambakoulujen tulee olla paikalla. Ja tällä sitten kaikki koulut tulevat tänne lavalle myös esittämään ja kertomaan sitä aiheestaan, jota ne tänä vuonna kertovat. Meillä on kouluja tässä suunnilleen kulkuen järjestyksessäkin, niin Lahdesta Samba Maracanaa, jonka kulkue kertoo energiasta. Samba on tietenkin yksi energian muoto, mutta on muitakin. Karjoukka Turusta kertoo sananvallasta. Papagaio Itämerestä ja sen suojelusta. Ja sitten Roseira Tampereelta kertoo maailman 8 ihmeestä ja se 8. ihmehän on samba. Sitten kulkujen reitti lähtee tästä nyt jo 3. vuotta samalla lailla. Lähdetään keskustatua, mennään Pohjois-Esplanadia, mutta tänä vuonna päädytään tuonne Senaatin torille, kun Senaatin tori on nyt vapaana. Eli siellähän on myös hyvä tällainen, tää vähän kiertää, mutta hyvä tämmöinen luonnollinen katsomo siellä Senaatin torin portailla, jos muuten sattuu olemaan nahdasta. Nämä karnevaalit on sambakoulujen tällainen vuoden kohokohta ja tämä on ollut niin kuin lähes vuosi. Syksystä lähtien on suunniteltu ja tehty ja ommeltu ja leikattu ja liimattu ja soitettu, tanssittu, treenattu kuntoa, että me jaksetaan huomenna näyttää teille, mitä me osataan hymyillä ja laulaa täysiä ja soittaa vaikka sormet verillä. Ja te teette siitä tulemalla katsomaan sen arvoisen, että se kannatti tehdä. Ja yksi asia, mihin mä haluaisin teiltä vielä apua, on tämä meidän ihana Suomen suloinen suvi. Eli kun menette tänään koteihinne, niin liitäkää meidät iltarukouksiinne, loutsuihinne, kaikki mahdolliset manaukset käyttöön, että huomenna ei sataisi.
Ja mä en vaadi edes aurinkoa, mutta mä toivon, että huomenna ei sataisi. Muuten ei mitään muuta kuin tervetuloa karnevaaleille ja antaa täällä meidän osaajien näyttää, miltä se näyttää, ja tulkaa huomenna katsomaan meidän kulkuetta. Kiitoksia. Kiitoksia Kirsi Lindroos. Ja seuraavaksi vuorossa rytmiä, räiskettä, värivaloa ja iloa. Imperio du Papagayo Helsingistä. Viime vuoden voittajakoulu.
Brasilian suurlähettiläs Luis Henrique da Fonseca. Tervetuloa. Hän kertoo terveisensä. Bem-vindo, embaixador. Obrigado. Hyvää iltaa. Tervetuloa. Brasil. Brasília. Paljon kiitoksia läsnäolostanne. Minä en puhu suomea vielä, mutta minä opiskelin. Kiitos. Voikin jatkaa englanniksi. Thank you very much. I'm very happy to be once again here to see this beautiful show of samba in Helsinki. And now that we are celebrating the anniversary of this capital, 454 years, and also 5th anniversary of the first migration of the Finns to Brazil. So I only hope that tomorrow have a sunshine and that we can really enjoy a wonderful parade, a beautiful carnival. And I would like to thank each one of you for bringing this aspect very important of the Brazilian culture, which is carnival, to Finland, to bring summer to Finland. Thank you very much. Kiitos. Kiitos. Luis Henrique da Fonseca. Näin lyhyesti hän kertoi, että kiittää, että saa jälleen olla mukana kertomassa terveisensä ja toivon, että huomennakin paistaa aurinko jälleen kerran. Mutta kiitos teille paljon ja huomenna juhlimme taas Helsingin syntymäpäiviä ja siellä Brasiliassa myös muita juhlia. Kiitoksia. Seuraavaksi vuorossa Turusta sambakoulu Carioca! Täysillä
vuorossa kruunata vuoden 2004 kuninkaalliset. Mutta sitä ennen minä tarvitsen paikalle vuoden 2003 kuninkaallisen. Ja se on, siis ei se, vaan hän. Kukka-Maria, missä olet? Aplodeja! Tervetuloa. Kiitos. Nyt haluaisin mielelläni kuulla, ja varmaan te kaikki muutkin, mitä on kuulunut kuninkaallisen vuoteen tässä viime vuonna, vuodesta 2003-2004. Mitä kaikki on tapahtunut? No tietysti ihan normaalia elämää tämän sambailun ohessa, mutta tietenkin paljon keikkailua. Ja sitten parhaan kyvyn mukaan on yrittänyt edistää tätä suomalaista sambakulttuuria. Mä oon kuullut pikkulinnulta, että olet esiintynyt ympäri maailmaa. Missä asti? Pitäkö paikkansa? Joo, kyllä on käyty lähinnä erilaisen musiikin parissa, niin on käyty edistämässä suomalaista tangomusiikkia tuolla ulkomailla. Pariisissa on tullut käytyä ja Miamissa piipahdettiin Fin-festivaaleilla ja Oslossa käytiin ja nyt sitten 1,5 viikon päästä on matka Saksaan eli Kieliin. Minkälaisen vastaanoton olette saaneet tämmöisellä tangodelegaatiolla? No kiitos, ihan mielenkiintoista on ollut. Ihmiset tulee paljon kyselemään, että miten se suomalainen tango sitten eroaa siitä argentiinalaisesta tangosta. Ja yritän sitten parhaan kykyni mukaan kertoa, että millä tavalla eteläamerikkalainen kulttuuri eroaa tästä meidän suomalaisesta kulttuurista, että siinä ihan suurin ero. Ootko saanut mukaan ujutettua yhtään sambaa? No kieltämättä muutamia sambakappaleita on tullut esitettyä. Ja sitten muutama askelkin on tullut välillä pakko ihan, kun se verissä on, niin sitten se sinne menee. Ja tultu myöskin kyselemään, että tanssitko enemmänkin ja siinä sitten on juttua riittänyt, jos jonkun muista. Ihanaa Kukka-Maria, ihanaa, että olet täällä. Ja sitten minä kutsun paikalle jälleen kerran Brasilian suurlähettilämme Luis Henrique da Fonseca. Bem-vindo, embaixador. Hei taas. Thank you once again. Ja nyt muutamin sanoin tämän vuoden kuninkaallisista. Miten voisin kuvailla heitä? Heissä yhdistyy ennakkoluulottomuus, rohkeus, värikkyys ja tanssin edelläkävijä. Ketä muita he voisivat olla kuin Aira Samulin ja Jorma Uotinen. Tervetuloa! Alamaisenne, olkaa hyvä. Nyt on ihan pakko kysyä. Mitä tämmöinen kuninkaallisena oleminen merkitsee teille nyt kuninkaallisilla tämän vuoden ajan? Kyllä se merkitsee. Tuntuu aika mahtavalta, kun ei ole tämmöisessä kuninkaallisessa kuningattaren roolissa koskaan ollut. Ja kyllä se tuntuu. Tuntuuko teistäkin? Joo! Entä Jorma? Tämä on tosi suuri kunnia saada tämmöinen tehtävä. Mä oon joskus esittänyt kuningasta, mutta nyt mä saan olla koko vuoden kuningas. Miltä tuntuu olla samba-kuningas? No tietenkin, koska se on tanssia. Ja kaikki tanssit ovat ihania. Ja täytyy sanoa, että kun me Jorman kanssa olemme kuninkaallinen pari tässä, niin meidän väliin, tähän Jorman balettiin ja minun hip-hoppiin, niin mahtuu kaikki tanssit, mitä maailmasta löytyy. Ja pääasia on, että tanssii lajisaada mikä tahansa. Annetaan kaikkien kukkien kukkia ja tanssitaan siitä, mistä itse tykätään. Tanssi tuo iloa, väriä, menoa ja energiaa. Ihana kuulla. Meidän täytyy ottaa vinkistä vaari. Eli seuraavan kerran, Jorma, sinut nähdään tuolla rautatieasemalla huomenna. Ja mihin kellonaikaan? Kello 13. Luvassa on jotain hurjaa.
Gloriaa! Kannattaa olla paikalla. Ja teidät nähdään yhdessä huomenna jälleen kerran. Pitääkö paikkansa? Kyllä nähdään yhdessä, mutta minut nähdään täällä kello 14 täällä lavalla. Lavalla myöskin ja silloin mä toivon, että kaikki olette täällä, koska tähän kuuluu myöskin se, että kaikki osallistuu ja tehän tiedätte, että sen voi osallistua sillä tavalla, että jokainen tuntee onnistumisen iloa ja tekee musiikin ja rytmin mukaan kuvioita oman mahdollisuutensa mukaan. Sellaista. Niin mä pyörähtelen näin. Meillä on vaan niin kuin nämä hapsut heiluu. Me ollaan sitten kulkuessa kuningasparina huomenna. Mä ymmärsin, että teillä on semmoiset aika erikoiset menopelit huomenna. Ihan elävät sellaiset. No ne nähdään huomenna. Kannattaa tulla katsomaan. Se onkin yllätys. Puhumattakaan ne asut, jotka meillä on päällä. Tulette näkemään jotain ennennäkemätöntä. Siis nämä eivät ole teidän karnevaaliasuja. Nämä on nyt tätä tilaisuutta varten. Säänmukaiset! Me ollaan aika hassuja. Tanssi on iloinen asia ja se luo elämään riemua. Ja me tarvitsemme kaikki, jokainen omassa elämässämme iloa ja hyvää mieltä. Ja tanssi on niin hyvää terapiaa, että siinä unohtaa kaikki huolet ja harmit. Ja tanssi kuuluu kaikille, ihan noille pienimmille tuolla. Ja kaikille isille ja vaareille ja äidille ja mummille ja kaikille. Ja huomenna, kun Jorma tanssii tuolla asemalla, niin sitten näette, kuinka mies tanssii. Ja mä oon aina halunnut nähdä, kun miehet tanssii. Ihana. Aira sanoo aina, että tanssiessaan ihminen on aina kaunis. Eiköhän me emme ole aivan samaa mieltä. Nyt on aika luovuttaa kruunut meidän kuninkaallisillemme. Tässä kruunu luovutetaan, mutta sitä ennen varmaan luovutetaan kuningattareille ladies first, naiset ensin. Aplodeja! Ja sitten, ei viimeisimpänä eikä vähäisempänä, kuninkaallisen vuoro. Olkaa hyvät. Mukaan kuuluu myös viitta. Mikä kuningas olisi ilman viittaa? Ulala. Ranskalaiset sanoisivat tässä tapauksessa ulala. Ja tässä tämmönen vallan symboli. Ilman sitä ei voi karnevaaleja avata. Onko Surdamissa? Ja näin julistetaan karnevaalit, Samba-karnevaalit 2004 avatuksiin. Julistan karnevaalit avatuksiin.
hei, meillä on aivan mieletön. Meillä on Bina täällä tänään, joka aloittaa tämän Pata Pata -biisin ja kaikki voitte osallistua tähän lauluun ja tanssiin. Ja tää Bina on siitä ihana artisti, hän on kiertänyt ympäri maailmaa. Hän on julkaissut lukuisia albumeja ja tänään on myöskin sit 2 taustalaulajaa tässä ensimmäisessä kappaleessa sitten mukana. Ja eiköhän anneta meidän vierailevalle tähdelle Binalle myös aplodit. Kiitoksia. So if you're ready to dance and you're ready to sing, feel free to join us tonight. Let's go! Come on everybody, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go! Everybody, everybody! Woo! Sektio. Ei 1 eikä 2, vaan 3. Sing
Mari Lindqvist. Kaikkien nimi en sano ääneen, mutta huomenna nähdään kello 14 alkaen tällä lavalla. Ja meilläkin on illalla show kello 10.30, jos ette saaneet tästä vielä tarpeeksenne.